Hyvät katsojat, tervetuloa taas kohti uutisia ohjelman pariin. Tänään aloitamme vieraalla, joka on kovin tuttu, paitsi 80-luvulta. Tämä nukke nimittäin on paperinukkekopio 80-luvun apulehdestä ja hän on Meiju Suvas. Mutta on meillä tämän paperiversion lisäksi ihan oikeakin Meiju täällä. Mennään katsomaan, minkä näköinen. Hän on siinä, oikea Meiju. Hei Tomia, hei pikku Meiju. Nyt kuuntelemaan Meijun juttuja. Hei, missä sun matit ja tepot? Tää on uusi takki. Joo, toi tuli tyylikäs. Sulla on meneillään juhlavuosi. Vai oliko se nyt viime vuosi vai tämä vuosi? Joka vuosi on juhlavuosi. Kaikki vuodet ovat yhtä juhlaa. Nyt on menossa taas. Kyllä. Jos ajatellaan taiteilijajuhlavuotta, niin... No joo, siis se on vähän niin kuin mistä sitä niin kuin lähtee liikenteeseen. Että nyt olen ajatellut, että se lähtee siitä, koska silloin kun olin ensimmäisissä laulukilpailuissa ja ne sitten voitettuaan ja saatiin esiintyä Myrskylän Kiparkatissa vähän enempikin oman bändin kanssa. Ja se tuntui niin, kuin niin jännä tunne tuolla sydän alassa kävi silloin. Mä ajattelin, että tämä on ihana homma, mitä mä nyt teen. Tätä mä halusin lisää. Ja silloin oli vuonna 80, kun oli ne. Oliko ne kultainen mikrofoni laulukilpailut, jotka oltiin sitten mun oman bändin kanssa silloin siellä. Mistä aikanasi pienenä tyttönä innostuit laulajaksi? No kuule, varmaan siitä, että mun äiti on tietysti ollut musiikinopettaja ja varmaan sitä kautta tullut sitä musiikkia, mutta ja isoveljellä oli kaikkia kivoja levyjä ja sitten aina leikittiin jotain laulukilpailuja ja siihen aikaan oli niitä toivella ollut semmoisia vihkosia ja niitä sitten lauleskeltiin. Ja sitten keskikoulussa ja lukioaikana sitten mulla oli perustin oman bändin ja esiinnyttiin kaikissa koulun tällaisissa juhlissa. Ja sitten jossain vaiheessa käytiin tekemässä tämmöinen demo sitten ja vietiin se sitten, tai sen itse asiassa vei yksi mun koulukaveri sitten levyyhtiön, kun hän oli juuri saanut levytyssopimuksen ja lähetin sitten tämän demon, jossa oli mun veljeni oma säveltämä laulu. Ja sitten tuli kutsu sinne sitten tapaamaan Vestanudin Kaidea ja sitten pian mä olinkin sitten, vaikka se tuntui kyllä pitkältä ajalta silloin, varmaan puoli vuotta, mutta sitten mä olin sun ensimmäistä sinkkuu tekemään.